Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Viime kuukausina useampaakin julkisuuden henkilöä on riepoteltu mediassa ja somessa milloin minkäkin yksityiselämään liittyvän kohun takia. Viimeisin paljastus tapahtuu pari päivää sitten, kun vihreiden puheenjohtaja Touko Aalto paljasti vaimonsa hakevan avioeroa. Rivien välistä ei ole vaikea lukea, että Aalto oli jäänyt kiinni pettämisestä ja suhekkariutui siihen. Nyt olisi tietysti helppoa kurmottaa Aaltoon samalla tavalla kuin muitakin parisuhdesotkuissa ja tekstarikohuissa ryvettyneitä poliitikkoja ja julkiksia on ryöpytetty. Houkutus nähdä vasta puhtosten arvojen puoluetta johtavaa Aaltoa tai hänen radikaalifeministiä syrjähyppyä on äärimmäisen houkutteleva ja moni on siihen houkutukseen langennutkin. Molemmilta löytyy sosiaalista mediasta tavaraa, joiden avulla heitä voisi repiä kölialta viimeisen päälle huolella, jos näin haluaisi. Mutta asiapa ei kuulu mulle, eikä se kuulu sullekaan. Heidän yksityiselämänsä parisuhdekiemuroineen ei kuulu mulle sen enempää kuin mun yksityisasia kuuluu heille. Mä oon itse asiassa lopen kyllästynyt siihen, että toisten ihmisten yksityiselämää ruoditaan skandaalin nälkäisten ihmisten loputtoman mielenkiinnon ruokkimana mediassa ja muutenkin julkisesti. Yksikään poliitikko tai julkis ei ole sitoutunut mihinkään sopimukseen, jossa luovuttaisivat yksityisasiansa koko kansan ruodittaviksi. Eikä ole oikein pakottaa heitä yksityisen likapyykin julkiseen pesemiseen, joka todennäköisesti murskaisi henkisesti suurimman osan meistä tavallisista sukankuluttajista. Sen verran tosiaan noterottava, kuinka vähällä mediamyllytyksellä Aalto on päässyt, jos verrataan vaikka Ilkka Kanervan tekstarikohuun tai Jussi Halla-ahon syrjähyppyyn. Kyseessä kuitenkin on tismalleen verrattavissa olevat tapaukset, joissa ei ole tapahtunut rikosta. Kaikki tapausten aktiiviset osapuolet on olleet oikeastaan kelpoisia aikuisia ja mukana tapahtumissa vapaasta tahostaan. Toki voi olla, että journalismin laatu kautta mediakenttä on muuttunut pysyvästi ja tulevaisuuden kohuja käsitellään samalla periaatteella. Jos näin on, niin hieno juttu. Toivotaan, että linja pitää jatkossakin. Ikävä kyllä pari viime vuotta ei anna paljon toivoa siitä, että toimittajakunta keskimäärin pystyisi neutraaliin tiedonvälitykseen muutamaa ammattieettisesti ylivertaista toimittajaa lukuun ottamatta. Yllätyksettömästi vihreiden kenttäväki sekä puolueaktiivit on nyt yllättävän ymmärtäviä puheenjohtajansa kohtaan. Yhtäkkiä sympatia on löytynyt poliitikkojen yksityiselämän suhteen varsin paljon, vaikka viime vuodet omia ylivertaisia arvoja ja puhtoista moraalista ylemmyyttä ylikorostanut vihreät on ryöpyttänyt kilpailevien puolueiden poliitikkoja pienemmästäkin rasahuksesta. Ei kuulu vihreiden nuorten ja muiden niinistöläisten somehuutoa arvoista tai mitään muutakaan hyvää signalointia, kuin oma kultapoika maalasi itsensä nurkkaan. Eikä tietysti piäkkään. Ei vihreiltä, eikä keneltäkään muultakaan. Ei näkynyt malttia saati kunnioitusta yksityisyyttä kohtaan myöskään silloin, kun vasemmistolaisten ja feministien kolonnat raivos seksismistä ja naisvihasta hyperinkiä sisäpiiri 2.0 kohuja aikaa. Samat ihmiset kuitenkin muistaa naukua yksityisyyden perään aina, kun esimerkiksi feministien suljetusta Facebook-ryhmistä vuotaa kuvakaappauksia netin keskustelufoorumeille anonyymien ruodittaviksi. Hyperingin kohdalla roviot sytytettiin välittömästi ja liekessä paloi myös syyttömiä, kun journalisteilla oli kiireempi raatelemaan haaskaa kuin tarkastaa, mitä itse asiassa oli tapahtunut. Sisäpiiri 2.0 taas oli joidenkin julkisten viestiryhmä, josta oli vuotanut yksityiseksi tarkoitettuja viestejä medialle. Ja taas oli Totenkopf-feministeillä kiire polttomerkittejä sosiokulttuurisia aliihmisiä miettimättä tippaakaan sitä, olisiko meillä kaikilla sittenkin oikeus yksityisyyteen, vaikka ajatuksemme ei välttämättä miellyttäisikään näitä oikeamielisiä. Kukaan meistä ei ole aina poliittisesti korrekti tai toteuta jotain feministisen eugeniikan tai filosofian ihannetta täydellisestä zen-mutantista, jonka sanomisista ei kukaan voisi koskaan ottaa itteensä, tai jonka tekemisiä kaikki pitäisi ihailtavina. Ihmisillä tulee olla oikeus purkaa tuntoja yksityisesti ja touhuta omia ilman pelkoa siitä, että kuolemanpartiot tulee ja tuhuaa kyseisen henkilön ura ja elämä. Kukaan meistä ei haluaisi kaikkia asioita saa julkisuuteen riepoteltaviksi ja väärin tulkittaviksi yhteiskunnallisesta tatuuksesta huolimatta. Ei takuu varmasti kukaan. Eri asia on sitten ne julkisesti äänellä asutut mielipiteet, joita kaikilla on tietysti oikeus kritisoida.
Vanhempien sukupolvien väestössä politiikasta areenalle astuu ne sukupolvet, jotka kasvoi digi- ja kännykkäkameroitten sekä kymmenien erilaisten viestipalveluiden aikana. Logitiedostossa on takuu varmasti meidän kaikkien kirjoittamia älyvapaita juttuja, jotka oli tarkoitettu yksityiselle yleisölle juuri sen takia, ettei ne loukkas kettää ulkopuolista. Ja jokaisen kovalevyllä lienee vähintään kuva tai pari, joita ei halua julkisuuteen, koska ne on meidän yksityisiä, meille itselle tärkeitä, meidän muistoja, meidän elämien varrelta. Meikäläinenkin saa jatkuvasti kuulla omista sanomisista ja tekemisistä, koska pikkuhiljaa alkanut tulla nimiä poliittisissa ympyröissä. Ei tuollainen sovi poliitikolle, ei noin voi sanoa tai kannattaakohan tuota nyt laittaa julkiseksi. Mutta tosiasia on se, että mä oon aina ollut tämmönen, enkä mä tosiaankaan jo peitellä mun persoona äänten kalastelemiseksi tai mistään muustakaan syystä. Mukaille erästä suomalaista filosofia. Tää on politiikkaa ja jos ei sammalahti kelepaa, niin voi painua vittuun. Toki aina toisinaan tulee kämmättyä, mutta virheestä pitää oppia, pyytää anteeksi, jos siihen on syytä ja jatkaa sitten elämää normaalisti. Sama oikeus tulisi olla meillä kaikilla ilman pelkoa Inquisition kidutuskammiosta. Vielä joku kaunis päivä jonkun julkisen tietokoneen, puhelin tai anonyymiksi tarkoitettu nimimerkki kräkätään ja sitten nähdään, onko suomalaiset oikeasti laskeutunut jo puusta. Ikävä kyllä mä luulen, että me nähdään, kun ihmiseltä, hänen perheeltään ja muilta läheisiltään viiän kaikki yksityisyys samalla, kun moraali puritaan niin kuolemanpartion rahaa uhrin mediatorille mestottavaksi. Jos meidän kulttuuri jatkaa tulevaisuudessakin sillä linjalla, jossa toisten yksityiselämä on vapaata riistaa, me tullaan vielä lannistaa näiden kohuja uhreja tavoilla, joita ihmiskunta ei ole aikaisemmin nähnytkään. Mä toivon, että poliitikot ja muut julkikset lakkais pyytelemästä anteeksi sitä, että on aivan tavallisia ihmisiä vahvuuksineen ja heikkouksineen. Vaan tylyttäis näitä skandaaleja kärkkyviä sakaaleja kunnolla. Vaan sillä tavalla saadaan rikottua niin moni juurtunut illuusio siitä, että niillä on oikeus saada tirkistellä toisten makuuhuoneiden ikkunasta sisään. Politiikan sisältö on se, minkä politiikassa pitää ratkaista, ei se, kellä on kiiltävin kilipi. Mun mielestä Touko Aallon linjaus siitä, ettei kommentoi yksityiselämänsä paria olennaisinta faktaa pidemmälle, on äärimmäisen hyvä ja perusteltu, koska myös poliitikoilla ja julkisuuden henkilöillä saa olla yksityiselämä, johon ulkopuolisilla ei ole pääsyä. Touko Aallolle ja samankaltaisten kohuja syyttämille sivullisille mulla ei ole mitään muuta sanottavaa kuin, että tsemppiä, koittakaa kestää. Ajan kanssa varmasti helpottaa. Mä toivon vilpittömästi, että nämä sinällään varmasti henkisesti äärimmäisen raskat tapahtumat johtaa tulevaisuudessa johonkin parempaan. Semmoiseen elämään, johon te ootte entistä tyytyväisempiä. Ja kaikille tirkistelijöille sellaisia terveisiä, että ei muuten yksityiselämä teille kuulu. Pitäkää saatana huolta omista asioistanne.